Moi! Tästä videosta näet, mihin videosähköpostimarkkinoinnin ylivoimainen teho perustuu. Otetaan vertailuun kaksi rinnakkaista kampanjaa. Vasemmalla puolella perinteinen sähköpostimarkkinointi, oikealla puolella videosähköpostikampanja, jossa molemmissa 1000 vastaanottajaa. Ja tarkastellaan ensimmäisenä videovaikutusta avausvaiheeseen. Perinteisessä sähköpostisuorassa, jos markkinoija on onnekas, hän saattaa saada esimerkiksi 30% avausprosentin, joka tarkoittaa meidän 1000 alkuperäisen vastaanottajan massasta 300 avausta. Videosähköpostisuorassa käyttämällä katso videosanoja viestin otsikossa saavutetaan 35% parempi avausmäärä viesteille. 1000 alkuperäisvastaanottajan määrästä se tarkoittaa 460 avausta, jolloin päädytään avausprosenttiin 46. Ja tämän tyyppisiä avausprosentteja me ollaan mitattu meidän tekemissä videosähköpostisuorakampanjoissa. Sitten mennään eteenpäin. Ihmiset on avanneet viestit, on viestien klikkailujen aika. Eli perinteisessä sähköpostisuorassa taas markkinoija on onnekas. Hän saavuttaa 20% click-through ratein viestin linkeille. Se tarkoittaa 300 viestin avanneen massasta 60 klikkausta. Videosähköpostisuorassa videon mukanaolo viestissä on se kaikista suurin vaikuttava asia. Eli se voi jopa nelinkertaistaa viestin klikkaajien määrän. Eli 20% sijaan päädyttäisiin 80%. Ja myös klikkausprosentteja ollaan mitattu meidän tekemissä videosähköpostisuorakampanjoissa. Se tarkoittaa 460 avaajan massasta 368 klikkaajaa. Ja tässä vaiheessa huomataan, että ero alkaa syntymään. Siellä on hirvittävä määrä, kuusinkertainen määrä tällä hetkellä porukkaa rynnistämässä viestistä eteenpäin kohti ländäriä. No sitten päästään sinne ländärille, jossa nyrkkisääntö on se, että video tuplaa ländärin konversion. Perinteinen sähköpostimarkkinoija saavuttaa esimerkiksi 4% ländärikonversion. Ja 60 ländärille saapuneen massasta se on vain 2 konversiota. Videosähköpostimarkkinoija on onnistunut raahaamaan ländärille 368 henkeä ja hän saavuttaa videon ansiosta siellä tuplakonversion, eli 4% sijaan 8% konversio. Ja tästä vierailijamäärästä se tarkoittaa 29 konversiota. Eli lopputulos on se, että 2 vastaan 29, eli käytännössä 15-kertainen määrä konversioita videosähköpostimarkkinoin ansiosta.